No sitten teologista rajankäyntiä. Käsitellään nyt paljon puhuttua asiaa nimeltä ekumenia. Näkemykseni mukaan on sekä oikeaa raamatun mukaista ekumeniaa, että sitten väärää epäraamatullista ekumeniaa. Miten nämä kaksi asiaa tai kaksi ekumenian haaraa eroavat toisistaan? Edellisessä painotetaan sitä, että ihminen ei pelastu pelkän ulkonaisen mukanaolon kautta. Ihminen voi kuulua vaikka koko elämänsä johonkin kristilliseen yhteisöön, mutta olla siitä huolimatta pelastuksen ulkopuolella. Hän voi jopa tuntea Raamatun alkukielet ja lukea Raamattua niillä. Hän voi olla korkeasti oppinut teologi, tuottelias kristillinen kirjailija, useita vuosikymmeniä Jumalan valtakunnan työssä oleva sananjulistaja, mutta siitä huolimatta hän voi olla pelastavan uskon ulkopuolella. Oikea raamatunmukainen ekumenia on jaloa kristittyjen yhteyttä, joka pyrkii innostamaan kaikkia todellisia Jeesuksen seuraajia, seuraamaan häntä koko sydämisesti ja todistamaan hänestä, levittämään hänen valtakuntansa evankeliumia, vahvistamaan hänen maanpäällistä seurakuntansa Raamatun sanan ja Pyhän Hengen armolahjojen kautta ja sitten jouduttamaan hänen takaisin tuloaan ja 1000-vuotista valtakuntaa ja niin edelleen. Oikeassa ekumeniassa ei keskitytä tällaiseen kuivaan järjestö- tai kerhoilutoimintaan, vaan pyritään uskovaiset laittamaan liikkeen. Sitähän äidin isäni Tapio Nousiainen korosti paljon Suomessa 1960-luvun alkuvuosista aina sitten kuolemaansa niin vuoteen 1981 asti. Hän korosti sitä, että uskovaisten pitäisi mennä teille ja aitovierille kaikkialla liikkuessaan todistaa Jeesuksesta. Heidän pitäisi kutsua uskosta osattomia lähimmäisiään koteihinsa. Heidän pitäisi järjestää yhteisiä evankeliumiskokouksia usein. Ja eri tavoin osoittaa totuutta puhuen rakkaudessa, vanhurskautta puhuen armossa, että he kuuluvat Herralle Jeesukselle, he rakastavat häntä ja hänen antamansa pyhän taivaallisen rakkauden voimasta rakastavat lähimmäisiä. Oikeassa ekumeniassa pyritään siihen, että toinen toistensa kunnioittamisessa kilpaillaan keskenään ja iloitaan kaikista todellisista Jeesuksen opetuslapsista, katsomatta sitten siihen kyseiseen kristilliseen yhteisöön, mihin he kuuluvat. Ja todellisessa ekumeniassa mikään ei syrjäytä elävää uskoa Jeesukseen Herrana ja vapahtajana ja syntien sovittajana. Mikään erityisoppi ei korvaa tätä uudesti syntymyskokemusta. Ja todellisessa ekumeniassa myöskin kehotetaan itse kutakin valvomaan vaellustaan, tekemään tarvittaessa parannus ja riippumaan Herrassa Jeesuksessa kiinni. Ja tosiaan niin sanoilla kuin teolla todistamaan hänestä. Oikeassa ekumeniassa toki rakastetaan lähimmäisinä niitä, jotka ovat erilaisten harhaoppien pauloissa, kuten universalismin, unitarismin, pluralismin eli uskonnollisen moniarvoisuuden tai sakramentalismin pauloissa. Suhtaudutaan Kristuksen rakkaudella ja armolla muihin uskontoihin kuuluviin ihmisiin samalla, kun pyritään heitä evankelioimaan. Tinkimättä Raamatun totuuksista, Jumalan vanhurskaudesta ja opetuksesta vanhurskauden ja synnin palkasta, mutta lankeamatta inhimilliseen kiihkoiluun, vihaan, katkeruuteen, vikoiluun ja armottomaan tuomitsemiseen, siis siihen, että ei anneta edes mahdollisuutta tehdä parannus, vaan sanotaan, että ne ja ne ovat ehdottomasti jo Jumalan armon ulkopuolella, menkööt helvettiin. Väärässä ekumeniassa taas ei korosteta henkilökohtaista uudesti syntymistä, ei korosteta suurta lähetyskäskyä, ei ihmisiä, siis uskoon tulleita ihmisiä,
neuvota pyytämään vilpittömästi ja nöyrästi Pyhän Hengen armolahjaa voidakseen todistaa Jeesuksesta rohkeasti ja jouduttaakseen hänen takaisin tuloaan. Siinä missä oikeassa ekumeniassa tehdään innokkaasti lähetystyötä, joskin sitten rukoilen sitä, että Jumalan armojen ja rakkauden kautta voidaan se hyvä sanoma levittää mahdollisimman monelle, että mahdollisimman monet tulisivat uskoon. Väärässä ekumeniassa lähetystyö on lähinnä vuoropuhelua eri uskontojen edustajien kesken. Nykyajan 2010-luvun ekuminen liike valitettavan pitkälti on mennyt tähän yleisuskonnollisuuteen, eli siihen, että ei enää korosteta Jeesusta ainoana tienä Jumalan luokse, vaan aletaan enemmän tai vähemmän suoremmin tai peitellymmin ajatella ja ehkä sanoakin, että kunhan ihminen vilpittömästi uskoo Jumalaan, olipa hän sitten kristitty tai ei kristitty, niin hän sitten pääsee taivaaseen. Ja sitten innokkaimmat ekumeenikot kaavailevat jonkinlaisen maailman uskonnon tai ainakin monet tai jopa kaikki maailman uskonnot yhdistävän tai hyväksyvän liikkeen perustamista uskonnollisen suvaitsevaisuuden ja maailman rauhan ja Jumalan rakkauden nimissä. Et tältä pohjalta valitettavasti tulee eräänä päivänä sitten antikristuksen aikana syntymään se niin sanottu maailman kirkko. Mutta tämä älköön olko kenellekään todelliselle Jeesuksen seuraajalle esteenä olla mukana sellaisessa ekumeenisessä toiminnassa, jossa korostetaan henkilökohtaista uskoa Jeesukseen ja vanhurskasta vaellusta ja Jeesuksesta todistamista ja Pyhän Hengen armolahjaa ja Raamatun arvovaltaa. Jumalan siunausta teille kaikille.